niin on jonkun verran upea auringonlasku. Nyt on värit niinku kohalla. Eihän se kuitenkaan kameran kuvassa erotu ollenkaan, mutta tälleen livenä katsottuna tämä näyttää suorastaan mukavalle. Ja on tapas tuosta metän jälkeen, jos pikkusen etes näkyis vielä noita viimeisiä punaisia rippeitä, niin sais niistäkin semmosen kunnon kuvan. Siellä. On se aika mahtavan näköinen tuommoinen. Auringonlasku. Se on jännä, kun sitä rupeaa pohtimaan, niin aurinko on semmoinen jännä juttu, että sille tapahtuu se nousu ja lasku joka päivä ja joka ilta ihan samalla tavalla. Ihminen, se on hyvin tuttu ihmisille, kun ihminen näkee sen joka aamu sen auringon nousun ja joka ilta. Että se on hyvinkin arkinen ja tuttu asia ihmiselle, mutta eipäs ihminen sitä kuitenkaan pysty itse tekemään. Ai hitsi, okei. Tämmöstä ei pysty ihminen tekemään. Ihminen ei pysty kumpaan. Se voi vaan ihailla tämmöstä. Ihastella, että mitenkä hieno voi olla. Joku semmonen asia, mihin se ei itse pysty. Se on vaan minusta sääli, että nykyajan ihminen kaikessa viisaudessaan, niin se ei osaa enää ajatella. Eikä se osaa nähdä mitään mielenkiintoista tämmöisessä. Ei se osaa nauttia ennen. Se on vähän paska juttu sikäli, että nykyihminen on vaan semmonen Facebook-ihminen hyvin pitkälti. Harva enää nykyään osaa repiä tällä tavalla niinku ilo irti tämmöisistä asioista, niinku esimerkiksi nätistä auringonlaskusta. Ai ai, että se on hienon näköinen. Eihän nykyään ihmisiä kiinnosta semmonen ollenkaan. Kaikkea muuta hyvin epäolennaista vaan pohotetaan. Nytkin on perjantai-ilta, 10:50 on kello. Sitähän pitäis olla jo ihan tiraakassa nousu humalassa tähän aikaan, eikö niin? Paskata, minä olen ainakaan. Mulla ei ole varaa olla kännissä ikinä. Sinne meni se auringonlasku, jospa sitä kohta pikkupätkä vielä nähtäisi tuossa, kun käännyt on. Se on jännä juttu. Nykyihminen on muuttunut vähän kummalliseksi. Joskus on ihan mukava vaan kesälläkin, kun on oikein nätti, oikein tyyni ja lämmin ilta. Ja sattuu vaikka olemaan jossakin rannalla, ihan kaikessa rauhassa. Mielellään jonkun Korpilammen rannalla, niin on se mahtava tilanne. Tai joskus mukava ihan vaan olla kaikessa rauhassa ihan hiljaa ja kahtoo sitä auringonlaskua. Siellä se vielä vähän näkyy. Joo, meillä ajava auton takaa valot pikkusen vaan haluaa häiritä tätä näkymätä ja samoin tämä asfalttitie, mutta kyllä siitä vielä auringonlasku vähän kajastaa.
nykyihmisen pitäisi oppia kuuntelemaan omia ajatuksia. Pitäisi rauhoittua vähän. Mikä hiton kiire se on nykyään ihmisen. Se voi hetkeksikään pysähtyä ajattelemaan, että onko mulla oikeesti näin hirveä hässäkkä oikeesti. Pakko olla. Onko se kaikki pakollista? Aina tämmösenä nättinä auringonlaskun iltana, niin sitä tulee ajatelleeksi kaikkia tämmösiä asioita. Ne on, silloin ne aina muistaa. Sitä kun jumittuu tuijottelemaan tuommoista. Esimerkiksi nyt niin kuin tuo auringonlasku tuossa oli, niin se on oikeesti niin tämmöisistä asioista kannattaisi ihmisten niin kuin pyrkiä pitämään kiinni. Ja minusta se olisi tärkeä asia, että niistä voisi nauttia. Sen takia, koska ne on kuitenkin ihmiselle mahdottomia. Ihmisellä ei joku nautintaoikeus, niin se voi tämmösiä hienoja auringonlaskuja ynnä muuta luonnon ihmeitä. Ei ihminen niitä voi tehdä. Ja ajatelkää, ihminen saa ihan ilmaiseksi niistä nauttia. Ymmärtääkö muuta kuin murto-osa nykyajan ihmisistä semmosen päälle? Tuskin. Mutta onneksi vielä on jopa minunkin lisäksi ihmisiä olemassa, jotka pystyy ja haluaa nauttia tämmöisistä luonnon ihmeistä.